Yöksi nukkeriepu alla tähtien. Tahdon kuunnella sydäntäsi, sitä sanatonta kirjettäsi, mitä katseesi viestittää. Jos olisimme taivaan kappaleita, olisimmeko kaukana kaikesta? Yhtä aikaa lähellä ja kaukana olisimme toisistaan. Yön toivossa, kynttilöiden loistossa, avaruuden piirtäisimme kattoon ja hiljaisuuteen.
olisi pala taivasta. Ihmisenä ihmiselle nähdä toisemme toisen silmillä. Kuinka paljon toinen toiselle on.